käypi. Sitten on katsonut. Ja täälläkin käymme. Me pelästymme. Lyön kädet yhteen, sun klaffi. Ilolla annan todistuksen herrastani, jota olen saanut palvella jo kymmeniä vuosia. Sellaisena teinityttönä naapurini, voi sanoa leikkitoverini siihen aikaan, vei minut kokouksiin. Ja siellä kuulin Jumalan sanaa ja muutenkin minun kodissani Jumala alkoi silloin tehdä syvää työtä. Isäni, joka ei silloin ollut uskossa, äiti oli, sairastui vakavasti ja siitä enempää kertomatta Jumala väkevästi paransi hänet aivan työkykyiseksi. Sairaudesta, johon ei löydetty mitään ratkaisua lääketieteellisesti. No sitten opiskeluaika oli sellaista oman tien ja uran hakemista, mutta sitten ylioppilaaksi tulon jälkeen, kun siirryin Jyväskylän kasvatusopilliseen korkeakouluun opiskelijaksi, niin Jumala väkevästi laski minun sydämelleni sellaisen asian, että kun minä nyt saan tämän viran, ammatin itselleni, niin mä tahdon sen kautta palvella Jumalaa. Nimittäin ihmisen elämä irti Jumalasta ja ilman sellaista jumalallista panosta ihan yksityiselämässä. Se on aika tyhjää ja merkityksetöntä. Ja vaikka olisi uskossakin, jos ei löydä elämän tehtäväänsä, niin se on vähän sellaista, voi olla joskus ihan tylsää. Mutta Jumala puhui silloin opiskeluaikana, että lähdepä sellaiselle seudulle, hae sellaiselle seudulle virkaan, jossa ei ole uskovia. No mistäs minä tiesin tällaisen paikan? Minä rukoilin sitä. Jumalahan on rukouksiin vastaava Jumala. Ja hän näkee yksityisen ihmisen elämän aika tarkkaan. Ja hän kuuli tämän rukouksen. Ja ajatus oli tietysti lähteä tuonne Sallaan. Ei Sallaan, vaan Lappiin. Koska silloin, ainakin näin puhuttiin, siellä on eniten evankelioimattomia seutuja. Ja täytyy lyhentää tätä juttua. Jumala johdatti sellaiseen kylään, jossa ei kukaan koskaan ollut julistanut evankeliumia. Ja se oli poliittisestikin sellainen kyläkunta, että voisi sanoa, että siellä oltiin vähän niin kuin Jumalan kieltäjiä suorastaan. Ja Jumala armossaan soi minulle sen tehtävän, että virkaani suorittaessani ja sen ohessa sain jakaa evankeliumia sillä kylällä ja myöskin järjestää sitten aikanaan hengellisiä tilaisuuksia. Ja mikä ihaninta, Jumala antoi sinne herätyksen. Mikä tarkoittaa sitä, että koko kylä lähti etsimään ja kuuntelemaan Jumalan sanaa. Ja sitä oli tarjolla jopa ihan koululla, jota sain käyttöön näihin tilaisuuksiin. No, siellä sitten vierähti tämä 4 vuotta. Ja Jumala johdatti sitten sieltä pois ja perheen perustamiseen. Ja sen jälkeen olen sitten puolisoni kanssa virkani ohella evankeliumia julistanut vuosikymmenet, josta toistakymmentä vuotta eläkkeellä ollessani juutalaistyötä meidän naapurimaassamme, itäisessä naapurimaassa. Erittäin rikasta aikaa. Ja sanoisin sinulle, joka joskus tätä ohjelmaa katselet ja kuuntelet sanojani, että ensimmäiseksi anna sydämesi Jeesukselle. Raamattu sanoo, tai Jumala sanoo Raamatussa sanassaan, että kaikki me olemme syntiä tehneet ja olemme Jumalan kirkkautta vailla, mutta saamme lahjaksi vanhurskauden, syyttömyyden Jeesuksen Kristuksen kautta. Jumala, jälleen lainaan Raamattua, Jumala on antanut meille iankaikkisen elämän ja tämä elämä on hänen pojassansa. Kaikille sama tie, kaikille samat mahdollisuudet. Kiitos Jumalalle siitä. Elämä on ollut rikasta. Nyt olen, voisi sanoa, jo vanha. Ja yli 50 vuotta Herran seurassa. Kiitos Jumalalle siitä.
ajasta ja ilolla odotan pääsyä päämäärään, joka sanan mukaan on kirkas.